Ja Skarikyttä tässä, moi! Tänään mä arvostelen leffan The Favourites! Put them boobs up! Ei kun arvosteluun! Tää leffa alkaa tosi keposas. Hirveen hauska tunnelma. Kaikki mitä näyttelijät tekee, naurattaa koko ajan. Ihan sillä ha. Ääneen naurattaa. Iso syy tähän on Yorgos Lanthimoksen ohjaustyyli. Kaikessa on rytmiä. Se on sellaista tanssia. Kaikki asiat on niinku koreografioitua. Näyttelijöiden puhe on sellaista koomista konekivääritulitusta. Toinen asia, mikä tekee tästä tosi hauskan, on se, että näyttelijät menee fysiikka edellä. Fysiikka edellä. Tää tuntuu niinku tää olisi tehty näyttelijöitä varten. Tuli kauhean kateellinen olo, kun mä katsoin siitä, koska tässä tehdään kaikkea, mitä näyttelijät oikeasti haluaa tehdä leffoissa. Tässä huudetaan, läiskitään naamalle, heitellään tavaroita. If you do not go, I will start kicking you. Tässä juostaan ja raivotaan. Ollaan niinku semmosia eläimellisiä, joka luo ihan järjettömän hyviä tilanteita. Se on näyttelijän unelma. Näyttelijät pääsee tekemään just sitä, mitä näyttelijät rakastaa tehdä. Vapaita, fyysisiä, mielenkiintoisia, kokonaisvaltaisia hahmoja. Tässä leffassa on ihan hullun lailla energiaa, ja se pitää katsojan kyllä otteessaan. Jos se komedia on vedenpinta, niin inhorealismi on täällä vedenpinnan alla. Siinä koko ajan jännittää, koska tulee joku tilanne tai asia, joka särkee sen veden pinnan, ja me joudutaan katsojana sukeltamaan sinne inhorealismin syvään päätyyn. Vitsi, miten on hyvin järjestettävässä kuva. Näyttelijät on roolityössään aivan sairaan hyviä. Rachel Weisz, Emma Stone, älyttömän hyviä. Mutta potin vie Olivia Colman. Hän tekee hänen roolisuorituksestaan kuningattarena niin mielettömän, että ei mitään fucking järkeä. Täysin hemmoteltu, kohtuuton reppi. Pana, joka on olosuhteittensa vanki. Se on niinku pieni lapsi, jolla on annettu liikaa valtaa. Enough! Enough! Stop it! Be gone! Do not shout at me, I am the queen. Leffan jälkeen sitä jää miettimään, että kuka tässä nyt teki vielä väärin ja kenelle, vai teki kukaan mitään. Sellaiset kortit näille ihmisille oli jaettu. The Favourite on aivan mieletön leffakokemus. Mä annan tälle leffalle 4/5! Eli suosittelen. Mitä mieltä sä oot tästä leffasta? Oot sä nähnyt tän jo? Kommentoi tähän alle ja käydään keskustelua. Ensi kerran kuittaa. Moi moi!